Nyt on koittanut se hetki, mistä ennenkin katkoa puhuttiin, nimittäin Jaskan lauluesitys. Jaska, ole hyvä! Superslimmit, superslimmit, nää superslimmit on. Muhun seko aina kaikki mimmit, nää on niin timmit, nää superslimmit on. Superslimmit, superslimmit, nää superslimmit on. Ei oo kellään toisella näin timmit, eikä näin slimmit, nää superslimmit on. Hetkinen, hetkinen, jarrutas vähän ystävä hyvä. Kuulinko mä oikein, että sä sanoit äsken, että sulla on superslimmit? Koska mun on vaikea kuvitella, että kellään muulla kuin meillä ois superslimmit. Taholta saanut kuulla, että mulla on itse asiassa tän kaupungin slimmeimmät superslimmit. Ahaa! No mä kuulin just, kun mun kaveri oli kuullut mutsilta, että joku oli kertonut jollekin, että kenenkään superslimmit ei ole niin slimmit kuin meidän superslimmit. Nää on niinku ultraslimmit. Revi siitä! Ensinnäkin mä leikin nykyään tonkaa. Vai mitä, honey baby? Hei, älätpä yhtään honey babyttele mua, koska saatat herättää nukkuvan leijonan. Kanottia. Ja toisekseen, setämiehet ei voi käyttää superslimmejä. Kuulehan nyt, pikku Nilviäinen. Mä en tiedä, mistä hylkyaukosta sä siihen tipahdit. Mutta nyt on perjantai-ilta ja kenelläkään muulla ei ole superslimmit kuin meillä. Menikö jakeluun? Älä ärsytä käärmettä. Relafaija. Lähde mene. Okidoki Obi-Wan, mihin suuntaan mä lähden? Miten olisi lauantai-iltaan? Mä lähden hiihtelemään sinne suuntaan.